Moi vaan kaikille meikäläinen masteri. Nyt tämmönen hei pieni ilmoitusvideo, lyhyt ja pieni ilmoitusvideo vähän niinku kaikesta. Ja aloitetaan niinku suoraan, eli kaksi videoa päivässä. Mä totesin, että se on ihan joka päivä mulle vähän liian vaikeeta pitää. Sen takia ihan joka päivä ei tuu kahta videota. Mä tuun tekemään sen silleen, että jos mä teen toisen videon, tai niinku jos mä teen jotain muuta kuin Minecraftia, se tulee olemaan toisena videona. Eli joka päivä, kunhan mulla ei ole mitään ihan äärimmäistä tilaa, että mä en voi tehdä mitään videota, niin tulee Minecraftia ja mahdollisesti se yksi lisävideo. Mutta vaan mahdollisesti, koska mä en vaan pystynyt. mun on turha luvata teille sitä kahta videoa joka päivä, koska mä en vaan yksinkertaisesti pysty siihen. Niin yksi video niinku silloin tällöin lisää, niinku muutaman kerran viikossa ja tällainen. Hei, The Outlast, se on semmonen sarja, mihin mulla menee tosi kauan tehdä ne jaksot. Niin sitä tulee nytten lauantaina tai sunnuntaina, tai niinku viikonloppuisin aina eteenpäin, koska ei se oikeasti vielä aikaa tehdä se jakso. Ja sitten spesiaaleista myös, eli 50 000 spesiaalia Hunger Games, 150 000 spesiaali, tulee olemaan sama. Se ei tule olemaan pituuspesiaali, sen mä myönnän, tai kerron, muutaman kerron, muuta saatte olla vielä jännityksessä, mutta se ei tule olemaan pituuspesiaali. Seuraava pituuspesiaali Hunger Gamesista tulee 200 osa, tai osa 200. Mä koitan nyt saada noita Hunger Games, ei tehty vähän sitä mukaan, että mä olisin aika lailla samoissa kohissa sitten 50 000 ja se 150, mutta se tulee kumminkin olemaan niinku sama. Ne vähän niinku liittyy toisiinsa, että ne, joo. Et semmoista, toivottavasti odotatte, ja jos tykkäsitte tästä videosta, niin painakaa tykkäystä, ja tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tehnyt. Me nähdään joskus tulevaisuudessa, että siihen saakka se olisi. Moi moi, moi.